Suomen eläkejärjestelmä on itse itsensä kaatava systeemi. Eli se itse tuhoaa omat olemassaolonsa edellytykset. Avain tähän perustavanlaatuiseen ongelmaan on siinä, miten eläkejärjestelmä vaikuttaa syntyvyyteen. Nimeni on Aleksi Korpinen ja tervetuloa puimaan kanssani Suomen talousjärjestelmän ongelmia. On yleisesti tiedossa, että eläkejärjestelmämme on vaikeuksissa, kun syntyvyys laskee. Eli kun on paljon eläkeläisiä ja vähän niitä, jotka maksaa eläkemaksuja, niin taloudellisesti tilanne näyttää huonolta. Kuitenkin harvemmin asiaa tarkastellaan toisinpäin, eli siten, että miten eläkejärjestelmä vaikuttaa syntyvyyteen, mikä on tämän videon aiheena. Tätä aihetta on syytä tarkastella empiirisesti, mutta valitettavasti suomalaista tutkimusta aiheesta ei vaan ole tehty. Kuitenkin meillä on onneksi aika paljon kansainvälistä tutkimusta eri maista, erilaisista tilanteista, erilaisista tutkimusasetelmista. Ja näistä voidaan vetää johtopäätöksiä, koska ne osoittavat kaikki samaan suuntaan. Eli että meidän tyylinen eläkejärjestelmä vaikuttaa syntyvyyteen negatiivisesti. Tämä tulos on aika yleisesti selkeä. Mutta mennään näihin yksityiskohtiin. Ja lähdetään kokeellisista tutkimuksista. Kokeellisia tutkimuksia on tehty aika paljon kehitysmaissa, koska niissä eläkejärjestelmä on vasta tuloillaan tai rakoileva. Hyvä esimerkki tämmöisestä kokeellisesta tutkimuksesta löytyy Namibian dataan perustuen. Ja siellä tämmöisen kokeellisen asetelman sai aikaan se, että kolonialismin jälkeen eläkejärjestelmä ei ollut kaikille asetettu, vaan tietyille ihonväreille ja niin edelleen. Ja kun tämä asianlaita korjattiin, niin voitiin katsoa, että kuinka niiden ihmisryhmien, jotka eivät olleet aikaisemmin osallisia tästä järjestelmästä, kuinka heidän lasten saanti muuttui tämän uudistuksen jälkeen ja kuinka se vertaantui sitten niihin, jotka olivat aina olleet osallisia eläkejärjestelmästä. Ja tulokset olivat vahvoja. Eläkejärjestelmän tuonti osalle porukasta, puhutaan puolesta väestöstä, niin se vähensi syntyvyyttä noin 1 lapsen verran. Erityisesti vanhojen äitien osalta. Ja tämä on iso efekti ja tutkimuksessa todetaan, että jos jossain kehitysmaassa, jossa ei ole ollenkaan eläkejärjestelmää, koko väestölle tuotaisiin ihan perustason vanhuuden turva tänne köyhyysrajalle, niin se voisi laskea syntyvyyttä jopa 2 lapsen verran heti ensimmäisessä sukupolvessa. Samanlaisia tuloksia on myös saatu Brasilian maaseudulta, jossa oli samalla tavoin väestöryhmiä, jotka eivät olleet eläkejärjestelmän piirissä ja jotka saatiin eläkejärjestelmän piiriin, ja huomattiin, että syntyvyys laski noin 1,4 lasta. No, nämä ovat tämmöisiä kehitysmaita, joissa syntyvyys on ollut aika korkealla. Kun mennään Kiinaan, niin Kiinan lapsirajoitteet ovat asettaneet rajan siihen 2 lapseen maaseudulla. Josta ollaan myös löydetty tämän tyylinen tutkimusasetelma ja saatu tuloksia, että jopa 2 lapsen rajoituksella on nähtävissä
syntyvyyden lasku, kun eläkejärjestelmää kehitetään. Nämä kaikki tutkimukset olivat kehitysmaista. Kuitenkin Italiasta saamme samansuuntaista viitettä luonnollisesta kokeesta maasta, jossa ollaan aika päinvastaisessa kehitysasteessa. Ollaan kehittyneessä valtiossa, jossa kokonaishedelmällisyysluku on laahannut pohjamudissa jo pitkään. Italiassa nimittäin eläkkeitä on myös leikattu, mutta tässä eläkkeiden leikkauksessa oli tämmöinen perinteinen feature, että vanhoilta sukupolvilta ei oikeastaan kauheena leikattu. Eli siihen asetettiin raja, että se oli alle 15 vuotta työssä olleilta, joihin tämä eläkkeiden leikkaus osui, ja yli 15 vuotta työssä olleilta eläkkeitä ei leikattu. Ja tässä rajapinnassa 15 vuoden ylä- ja alapuolella voidaan tehdä vertailua ja nähdä, kuinka kokonaishedelmällisyysluku muuttui tämän uudistuksen seurauksena niiltä, joihin se koski, ja niiltä, jotka toimivat vertailuryhmänä. Ja tulos oli tosiaan, että kun eläkkeiden anteliaisuus laski, niin syntyvyys nousi. Eli nuoret teki enempi lapsia, kun eläkkeitä oli luvassa vähempi. Kuitenkin näissä kaikissa kokeellisissa tutkimuksissa on yksi yhteinen piirre, joka kannattaa ottaa huomioon, kun niiden tuloksia arvioi. Nimittäin se, että niissä tätä syntyvyyden muutosta tutkitaan aika lyhyen aikavälin ajalta. Puhutaan muutamasta vuodesta, 20 vuodesta, eli siis yhden sukupolven ajalta. Tämä vaikuttaa tulosten tulkintaan sen takia, että syntyvyydestä tiedetään se, että se muuttuu hitaasti sukupolvelta toiselle, koska se on kulttuurisidonnainen kysymys. Monesti se ympäröivä yhteiskunta ja sen hitaat muutokset vaikuttavat päätöksiin siitä, kuinka paljon lapsia hankitaan. Ja tämä jarruttaa sitä vaikutusta, joka sosioekonomisilla tekijöillä on. Tästä asiasta on olemassa myös suomalaista tutkimusta, mutta ei mennä nyt tällä kertaa näihin papereihin, vaan katsotaan tätä aihetta tällaisen yksinkertaistavan mallin kautta. Eli nyt nämä hevoset tässä vastaavat erilaisia tapoja tehdä se päätös, että kuinka paljon lapsia hankkii. Ja oletetaan, että näitä on sitten kaikkia yhtä paljon populaatiossa. Ensimmäinen on taloudellisten tekijöiden mukaan lapsia tekevä heppa. Eli se, joka katselee siihen, että kuinka oma elämä muuttuu näiden vanhuuden turvakysymysten mukaan ja silleen, että kuinka kannattavaa se lasten hankinta on silleen oman hyvinvoinnin puolesta. Eli tämä on se hevonen, johon ensikädessä eläkejärjestelmän muutos vaikuttaa. Tällä toisella puolella taas on punainen konservatiivinen hevonen, joka katsoo edellistä sukupolvea. Omia vanhempia, tätejä, setiä sun muita. Valitsee sen oman lapsiluvun samaksi, mikä oli sen edellisen sukupolven keskiarvo. Ja viimeisenä on sininen heppa, joka vastaa sellaista kulttuurillista päätöstä, jossa katsotaan sitä ympäröivää yhteiskuntaa ja koitetaan olla siinä keskellä, sellainen keskiverto suomalainen, joka sulautuu massaan. Ja lähdetään liikkeelle tilanteesta, jossa se edellinen sukupolvi on hankkinut 4 lasta per tamma.
Ja tässä sitten tulee köyhäinapu- ja eläkejärjestelmä tähän Suomen maahan. Ja tällöin tämä musta hevonen toteaa, että lapsia ei oikeastaan enää kannata hankkia ollenkaan, koska se vanhuuden turva tulee nyt valtiolta. Ja lähdetään liikkeelle tästä. Eli täällä on nyt 0 lasta ja täällä edellisen sukupolven 4 lasta. Nyt ensimmäisessä sukupolvessa keskiarvo näiden osalta on 2. Ja tämä sininen hevonen sitten pohtii, että no on se vielä mukava hankkia lapsia. 1 on liian vähän, koska se on yksin. 2 on sopiva, koska silloin sillä lapsella on kaveri. Ja näin sitten suomalainen kulttuuri toteaa, että 2 lasta on se paras ihanne. Mennään sukupolvi eteenpäin. Tässä vaiheessa täällä on edelleenkin se 0 lasta. Taloudellisten tekijöiden puolella edellinen sukupolvi hankki 2 lasta. Joten se keskiarvo nytten on 1 lapsi. Sininen heppa toteaa, että no on se mukava edelleen hankkia lapsia, mutta tarviiko se oikeastaan sitä sisarusta? Eikö sille lapselle voi vaan antaa iPadi kouraan ja sitten se on ihan tyytyväinen. Ja sitten normiksi tulee, että 1 lapsi on ihanne. Mennään sukupolvi eteenpäin, 3. sukupolvi. Täällä on 0, täällä on 1. Nyt on sinisellä hepalla tiukka paikka, koska on 0,5 lasta keskiarvo. Neroudessaan hän toteaa, että no eipä niitä lapsia oikeastaan kannata hankkia yhtään, koska kotona on ihan tarpeeksi monta lasta, jos ei vaan itse kasva aikuiseksi kunnolla. Lopulta näin päädytään siihen, että näiden taloudellisten insentiivien vetämänä Suomen hepat kuolevat sukupuuttoon. Tai no ei nyt ihan. Sillä onneksi meillä on Suomen maassa 4. heppa. No mikä tämä heppa on? No tämä heppa tässä on vanholliselle stadiolainen hevonen, joka päättää näistä lastentekoasioista aika lailla toisin. Sininen heppa ei tästä piittaa, koska se on niin paljon tämän pääkulttuurin ulkopuolella. Mutta loppujen lopuksi tämä valkoinen hevonen on ainoa, joka sitä seuraavaa sukupolvea sitten saa Suomen maassa aikaan. No tässä se iso pointti on siinä, että ensimmäisen sukupolven hetkellinen reaktio, joka lähtee tältä mustasta hepasta, aliarvioi vielä sitä lopullista muutosta. Lopullinen vaikutus voi tulla vasta monen sukupolven jälkeen esille. Siinä voi tosiaan kestää jopa 100 vuotta, että lasten hankinta mukautuu niihin taloudellisiin insentiiveihin niin, että se kulttuuri muokkaa itse itsensä niiden mukaisesti. Kun tämän ottaa huomioon näissä kokeellisissa tutkimuksissa, niin ne arviot siitä, että kuinka paljon eläkejärjestelmän tuonti vaikuttaa syntyvyyteen, kasvaa entisestään. Kuitenkin näiden kokeellisten tutkimusten lisäksi meillä on paljon korrelaatioihin perustuvaa tutkimusta, malleihin perustuvaa tutkimusta, jossa eri kehittyneistä maista katsotaan muuttujia, kuten eläkejärjestelmän kokoa, säästämismahdollisuuksia, eläkemaksujen suuruutta tai näiden eläkejärjestelmien anteliaisuutta. Ja katsotaan sitten, että kuinka nämä vaikuttavat syntyvyyteen. Nämä korrelaatiotutkimukset yleensä näyttävät, että kansainvälisissä vertailuissa eläkejärjestelmän vaikutus syntyvyyteen on aika massiivinen. Puhutaan, että 50% syntyvyyden vaihtelusta selittyy nimenomaan eläkejärjestelmällä. Ja sitten osa siitä loppuvaihtelusta selittyy sitten säästämismahdollisuuksilla, jotka ovat niin kuin vanhuuden turvan muita vaihtoehtoja. Kuitenkin tässä kohtaa on
syytä pistää vähän jarrua ja olla kriittinen näiden tulosten suhteen. Sillä muuttujina esimerkiksi eläkejärjestelmän koko on vähän ongelmallinen. Sillä toisaalta voidaan sanoa, että okei, eläkejärjestelmän koko vaikuttaa syntyvyyteen, mutta syntyvyydellä on suora vaikutus eläkejärjestelmän kokoon. Nimittäin kun sukupolvet ovat pieniä, maksajia on vähän, niin sitten maksun määrä luonnollisesti kasvaa. Ja tällöin eläkejärjestelmä myös luvuissa pullistuu. Ja tämän vuoksi sitten nämä korrelaatiotutkimukset pitää ottaa silleen vähän epävarmasti ja epäilen, että onko vaikutus kuitenkaan ihan näin iso, sillä tämä vastakkainen kausaliteetti kasvattaa näitä arvioita siitä, että kuinka paljon selitysvoimaa eläkejärjestelmällä on. Kuitenkin kun ollaan katsottu niin kuin eläkejärjestelmän anteliaisuutta sen mukaan, että kuinka paljon eläkejärjestelmä tuottaa sen saajalle, niin näissä ei ihan vastaavaa kausaliteettiongelmaa ole, ja niissäkin nähdään, että eläkejärjestelmällä on selittävää voimaa syntyvyyden suhteen. Eli kaiken kaikkiaan kaikki viitteet osoittavat siihen, että eläkejärjestelmämme vähentää syntyvyyttä. Tämän kaiken jälkeen voidaan sitten miettiä näin teoriassa, että miten tämä eläkejärjestelmä vaikuttaa syntyvyyteen, mitkä ovat juurisyyt siihen. Tämä vanhuuden turvamotiivi on vain yksi osa, ja siitä voi olla montaa mieltä, onko se tärkeä Suomessa vaiko ei. Mutta tämän lisäksi sillä, että kuinka isot eläkemaksut on vaikutusta lapsiperheiden talouteen. Kun 20% palkasta menee eläkkeisiin, niin sillä on aika paljon vaikutusta siihen taloudelliseen tilanteeseen, jotka erityisesti nuoret lapsiperheet näkee edessään. Se raha on poissa kaikista niistä kuluista, joita lapsiperhe tarvisi juuri sillä hetkellä. Eli kun hankitaan lastenvaunuja, lastenvaatteita, isompaa asuntoa, niin tämä pakollinen osallistuminen eläkejärjestelmään, joka sitten tulee takaisin vasta vanhalla iällä työperusteisesti, niin se on taakka, joka luulisi ainakin lykkäävän lasten hankintaa täällä Suomessa. Tämänkaltaiset motiivit voidaan myös nähdä Väestöliiton kyselytutkimuksissa, jossa uraan ja elämänlaatuun liittyvät vastaukset ovat silleen taloudellisia ja tämän eläkejärjestelmän vaikutuksen alaisia. Ja erityisesti naisten kohdalla tämän tapaiset muuttujat ovat yleensä lapsettomuuden taustalla. Että se, että kuinka lapsen hankinta vaikuttaa tulotasoon, vaikuttaa elämäntyyliin, mitä on varaa piettää, niin on ihan linjassa sen kanssa, miten lapsettomuutta kyselyssä perustellaan. Lopuksi voidaankin sitten kysyä, että mitä asialle voitaisiin tehdä. Pitääkö meidän heittää eläkejärjestelmä kokonaan romukoppaan ja sanoa vaan, että okei, jos sulla on lapsia, niin sitten vanhuudessa on odotettavissa elämiskelpoista. No, vastaus on, että ei meidän ihan näin radikaalia uudistusta tarvisi tehdä. Mielestäni olisi ihan aiheellista ja kohtuullista, että lapset otettaisiin huomioon eläkkeiden saannissa silleen, että lapsista voisi saada eläkettä. Koska loppujen lopuksi lapsethan ne eläkkeet vanhemmalle sukupolvelle aika isolta osin nykyisin maksaakin. Jo tämmöinen
muutos, joka voisi olla sen kanssa, että sitten työperusteisen eläkkeen määrä voisi lapsiperheillä olla pienempi ja maksut pienemmät, niin tämä etu voisi helposti olla moninkertainen meidän lapsilisään verrattuna ja auttaa erityisesti keskiluokkaisia perheitä taloudellisen tilanteensa suhteen. Eli selvästi varaa eläkejärjestelmän säätämiseen tältä osin olisi, niin että se olisi lapsen hankinnalle paljon ystävällisempi kuin tämä nykyinen täysin työhön perustuva malli. Kuitenkin jätän tarkemmat pohdinnat siitä, että miten tämä systeemi voitaisiin rakentaa niin myöhemmille videoille, koska on vielä muitakin kysymyksiä eläkejärjestelmän suhteen, joita on syytä pohtia ennen kuin sitten lopullista ratkaisua aletaan esittelemään. Eli nähdään taas tulevissa videoissa. Toivottavasti tämä eläkejärjestelmämme ja syntyvyys saadaan lopulta korjattua.